Kaikille salissa ja striimin takana ja sitten kevään verkkokurssilla. Tervetuloa tänne ohjelmistotuotantokurssin ensimmäiselle asiantuntijaluennolle. Tänään meillä on Viljasen Juha tuolta Smartly-iosta. Kuinka moni muuten tietää Smartly-ion? No, osa. Mutta kohta kuulette enemmän siitä ja siitä, että miten Smartlyllä testataan, eli tämä meillekin täällä niin tuttu aihepiiri, ei välttämättä aina devaajien niin kuin lempiaihe. Mä laitan sitten täällä semmoisen läsnäololistan kiertämään, mutta sen pitemmittä puhetta. Juha. Joo, terve. Mä oon Juha Viljanen. Mä puhun teille tänään testauksesta. Käydään läpi ihan yleistä teoriaa eka, ja sitten siinä lomassa mä aina kerron siitä, että miten meillä hommat tehdään. Eli mä kerron, miten meillä testataan, mitä ongelmia siinä on tullut, ja miten me ollaan lähdetty ratkoa niitä ongelmia. Ja myös, että minkä takia me ollaan päädytty testaamaan. Sekin on ihan mielenkiintoinen tarina. Eli joo, musta lyhyesti. Mä oon valmistunut Otaniemestä Aalto-yliopistolta 4 vuotta sitten. Ja omilta opiskelijoilta mä muistan just sen, että mun mielestä nämä vierailuluennot oli tosi makeita, koska silloin just kuuli sen teorian lisäksi myös jotain, että miten oikeasti firmoissa tehdään. Toivon mukaan mä pystyn teille välittämään tänään myös jotain uusia juttuja siitä. Ja tällä hetkellä tosiaan on 2,5 vuotta ollut Smartlylla töissä full stack devaajana. Sitä ennen mä olin firmassa, missä me tehtiin laiva-alan softaa, että laivarakentajat pysty mallintamaan niiden laivoja. Ja sitä ennen mun eka kesäduuni oli telkoyritykselle tehtiin softaa. Joo, tässä mun ekasta fuksivapusta kuva. Silloin oli vielä tukkaa päässä. Mitäs me tehdään Smartlylla? Onko itästä teillä mitään käsitystä siitä? Oli jonkun verran tuttu firma. Uskaltaako joku arvata? Okei. Me ollaan softafirma, me ollaan tuotetalo, ja me tehdään softaa, millä isot mainostajat pystyy markkinoimaan tehokkaammin, erityisesti Facebookissa, mutta nyt meillä on uutena ihan just tällä hetkellä betassa, mutta kohta tulos kaikille on Pinterest, ja sitten ollaan devaamassa parhaillaan Snappia ja Twitteriä. Mutta eli pointtina se, että asiakkaat, niin kuin eBay, Uber, Airbnb, Spotari pystyy luomaan isolla skaalalla mainoksia Facebook-käyttäjille. Eli tarkoitus ei ole se, että mainostajat käyttäisi hirveästi aikaa siihen, että ne miettii tarkkaan jokaisen yksittäisen kuvan ja miettii niihin tekstit ja sitten miettii, kenelle se näytetään ja milloin näytetään, kuinka paljon budjettia siihen laitetaan, vaan että se tehtäisiin automatisoidusti. Että ne antaa meille nyt tuotekatalogin ja sitten ne konfaa erilaisia templeittejä, esimerkiksi jos ne haluaa käyttää videotempleittejä. Me voidaan niiden katalogista vaan vetää esimerkiksi kuvia, jotain tuotteiden nimiä, hintoja, alennusprosentteja ja sitten niiden perusteella generoida semmoinen kiva slideshow-video, mikä voidaan näyttää käyttäjille, jotka sattuu olemaan vaikka just tietyllä alueella, joka on kanssa määritelty siinä katalogissa. Eli jos me oltaisiin Airbnb vaikka, niin me saatettaisiin, meillä on se iso katalogi kaikista Airbnb-kämpistä ja me saatettaisiin niistä generoida joku kuva, kiva tämmöinen video. Video slideshow, missä on vaikka Barcelonan tai kunkin kaupungin top 5 parhaat tai suosituimmat Airbnb-kämpät. Ja sitten niitä näytetään ihmisille, jotka vaikuttaa Facebookin mukaan siltä, että ne saattaisi olla matkustamassa Barcelonaan. Ja sitten vastaavasti Helsingistä ja kaikista muista kaupungeista generoitaan samat. Eli käyttäjät vaan kerran määrittelee ja sitten me hoidetaan se mainosten luonti siitä eteenpäin. Ja myös budjettioptimointeja tehdään, että laitetaan rahaa sinne, missä se näyttää toimivan kaikkein parhaiten. Eli tässä lyhyesti, mitä meidän firma tekee. Sitten meidän tiimistä. Eli meillä tiimit jaetaan featurein mukaan aina. Eli mun tiimi, niin me vastataan Facebook-mainoksista Smartlyssa. Eli sitten on toinen tiimi, joka vastaa Pinterest-mainoksista. Sitten on yksi tiimi, joka vastaa Facebook-kampanjoista, joihin kuuluu sitten taas budjetit. Siihen kuuluu targetoinnit, eli kenelle me näytetään mainoksia. Ja sitten meillä on just tämä videorenderöintitiimi. Sitten on kaikenlaisia tiimejä. Ja jo itse asiassa tämä kuva on meidän tiimistä ihan oikeasti piirretty. Voitte arvata, kuka näistä mä oon. Ja meidän tiimistä löytyy blogikirjoitus, jos kiinnostaa tietää tarkemmin, minkälaisia juttuja me tehdään, mitä tekkiä meillä on. Myös muista tiimeistä löytyy blogikirjoituksia. Jos kiinnostaa, niin tsekatkaa ihmeessä jälkeenpäin. Otetaan tällä.
miksi me testataan? Tähän mä haluan oikeasti vastauksia yleisöstä. No sit kun tekee refaktorointia tai muuta, niin huomaa nopeasti testeistä, jos jotain hajoaa. Loistavaa, joo. Eli jos sä et testaisi, niin mitä sitten tapahtuisi? Joo, eli sitten se menisi tuotantoon se softa ja sitten joku asiakas huomaisi, että tämä ei toimikaan enää. Joo. Joo, loistavaa. Tuha, yksi semmoinen pointti. Joo. Kannattaako sinut toistaa aina yleisön esittämä kysymys, niin kuuluu hyvä. Myös naulalla? Joo, okei. Okay. Eli sieltä tuli kommenttina se, että jos me refaktoroidaan, niin kun meillä on testit, niin me voidaan tietää, että se softa edelleen toimii. Että jos me vahingossa rikotaan jotain, mitä nyt aika usein tapahtuu, niin joo. Voidaan turvallisemmin mielin laittaa se softa tuotantoon sitten sen jälkeen. Mulla olisi teille keissi, joka itse asiassa saattaa muistuttaa vähän äskeistä esimerkkiä. Eli nyt on semmoinen tilanne, että meillä on olemassa oleva tuote, jossa ei ole ollenkaan automaattitestejä, mutta se on tuotannossa ja sillä on asiakkaita ja joku asiakkaat maksaa meille siitä. Ja koska se kerran toimii, niin miksi meidän pitäisi kirjoittaa testejä tälle olemassa olevalle koodille? Kerro. Vaikka se näyttää toimivan, niin ei tarkoita, että se toimii täydellisesti. Siellä voi olla kaikenlaisia rajatapauksia, jotka epäonnistuu. Joo. Ja on siis kasa eri virheitä sillä, että se toimii niissä yleisissä käyttötapauksissa, mutta jossain tilanteessa kuitenkin joku se epäonnistuu. Ja sitten tähän aikaisempaan vastaukseen, niin se sallii sun muuttaa sitä softaa sillä, että se toimii näin. Joo, joo. Tämä olisi loistava vastaus. Eli vastaus oli se, että jos me kirjoitetaan testejä sillä olemassa olevassa softalla, niin me voidaan löytää sieltä jotain keissejä, mitkä ei aikaisemmin toiminut. Jos mä ymmärsin oikein, niin sitten myös se, että me voidaan sitten refaktoroida vapaammin ilman, että se softa menee rikki. Ja ylipäätään me voidaan devata sitä softaa. Et jos mulla olisi joku vähänkään isompi softa, millä ei ole yhtään testejä, ja mun pitäisi kirjoittaa siihen jotain uutta koodia, niin kyllä mä olisin tosi varovainen sitten sen kanssa. Ja sitten mä käytännössä kuitenkin testaisin, mutta mä tekisin sen käsin, sitten mä kliksuttelisin vaikka edes ja katsoisin, että toimiiko, että ei nyt oikeasti kannata silmät kiinni, vaan koodata ja rukoilla, että se toimii ja sitten laittaa tuotantoon. Siinä asiakkaat ei ole yleensä tyytyväisiä. Toinen keissi. Teillä on oma konsultointifirma ja teidän asiakas sanoi, että nyt pitää liikkua tosi nopeasti, softa pitää saada nopeasti ulos, ei ole aikaa kirjoittaa testejä. Mitä te vastaatte tämmöiseen? Kerro. Asiakkaalle voisi ensinnäkin sanoa, että tämä ei välttämättä ole hyvä idea, mutta sen jälkeen kun siitä asiasta on sanottu, niin se voi olla, että sitten tehdään niin kuin asiakas pyytää, mutta toivottavasti se ymmärtää sen riskin siinä tilanteessa. Hyvä, joo. Eli me kommunikoidaan asiakkaalle, että tämä saattaa olla vaarallista, tai että siinä on omat riskinsä, että me ei kirjoita testejä. Mutta mitä ne riskit on? Eli mitä sä sanoisit? Tai joku muu. Jatka. Sulla se, että sinut puuttuu yksikkötestit, on eräänlaista teknistä pelkaa ja ajan mittaan se kehitys muuttuu koko ajan vaikeammaksi ja kalliimmaksi. Miksi? Miksi se muuttuu hitaammaksi? Sulla tulee enemmän ongelmia, jotka on vaikea debugata. Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Hyvä. Eli vastaus oli se, että jos meillä ei ole testejä, niin kehitys muuttuu pikkuhiljaa vaan hitaammaksi ajan saatossa, kun se softa kasvaa. Olisiko tässä karkeasti? Ja sitten se tulee hitaammaksi löytää sieltä ongelmia, tai se tavallaan ehkä pinpointtaa niitä ongelmia, että ehkä asiakas tuotannossa huomaa, että joku juttu ei toimi, me saadaan bugiraapsa siitä, mutta sitten se, että me keksitään, miksi ei toimi, niin siihen voi sitten mennä pidempään. Kun taas, jos meillä on erilaisia testejä, niin me saatetaan aika nopeasti pystyä sitten pinpointtamaan, että mistä se, mikä vaikka tietty funkkari sattuisi olemaan se, mikä nyt on rikki, mikä ei toimikaan enää oikealla tavalla. Mutta joo, sitten tosiaan tuli mielestäni hyvä vastaus, että jos niin kuin asiakas sit on sitä mieltä, että ei kirjoita testejä, niin se voi olla, että sen jälkeen, kun on kommunikoitu ne riskit, niin ehkä siinä sitten vaan tehdään sit niin kuin asiakas toivoo, että sehän sitten maksaa. Ja jos se softa jää heille, niin se on sitten tietenkin heidän päätettävissä. Joo, hyvä.
Eli ihan karkeasti, miksi me testataan, niin on vain se, että se on ainoa tapa tietää, että meidän softa toimii niin kuin me haluttaisiin, että se toimii. Jos me otetaan vähän tarkempi määritelmä, niin oikeasti se on vain niin kuin kustannustehokas tapa saada jonkinlaista luottamusta siitä, että ne asiat, mistä me ollaan kiinnostuneita, eli ne asiat, mitä me testataan, toimii. Eli testithän tietsikka osaa ainoastaan tehdä niitä asioita, mitä me kerrotaan sille. Eli jos me kerrotaan sille, että tämmöisellä inputilla pitäisi saada tämmöinen output, niin se testaa just sen, mutta eihän se mitään muuta tiedä. Eli tässä karkeasti. Sitten katsotaan vähän, että miten testataan. Eli mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että meillä on manuaalista testausta ja sitten meillä on automaattista testausta. Manuaalinen testaus on hyvä tiettyihin keisseihin, mutta sitten se on aika huono muihin keisseihin. Eli se, mihin manuaalitestaus toimii, on niin sanottu exploratory testing, on se, että meillä on joku tyypillisesti ihan ammattitestaaja, joka yrittää löytää bugeja softasta. Eli se tekee niin sanottu exploratory testingia, tosiaan ne kliksuttelee siellä käyttöliittymää ja yrittää miettiä, että mitkä olisi semmoisia keissejä, mitkä todennäköisesti olisi rikki nytten. Eli tähän se toimii, tähän se on hyvä. Ja sitä kannattaa tehdä, koska se on taas semmoinen, mitä tietsikkö ei osaa tehdä, koska se ei osaa löytää niitä uusia keissejä sieltä. Ja sitten taas huono puoli, tai se, mihin ei kannata testata käsin, niin on sitten vaan se, että jos halutaan varmistaa, että softa toimii niin kuin ennenkin. Et ihan pahimmassa tapauksessa firmoissa voi olla semmoisia niin kuin manuskripteja, että klikkaa tästä napista, minä klikkaan, sitten sä laitat rastin ruutuun, katso, että ruudussa lukee tämmöinen juttu, ja sitten mä tsekkaan, näkyykö se siinä jo ok, mä laitan rastin ruutuun, niin siinä menee tosi paljon aikaa. Eli nämä on niitä juttuja, mistä taas tietokoneet on tehokkaampia kuin me. Että noissa ei ole mitään järkeä. Ja käytännössä, jos joka kerta kun te muutatte koodiin, niin se voi olla, että jossain muualla räjähtää. Et vaikka me tehtäisiin se muutos tänne, niin voi olla, että täällä räjähtää. Jos meillä on joku globaali tila, mikä vaikuttaa esimerkiksi siellä siihen toiseenkin osaan, niin meidän käytännössä jokaisen pienenkin koodimuutoksen jälkeen pitäisi kliksutella kaikki mahdolliset skenaariot läpi, jos me haluttaisiin olla varmoja, että se toimii edelleen sen muutoksen jälkeen. Ja siinä nyt ei vaan ole hirveästi järkeä. Eli tämä on se, missä taas automaattitestit tulee mukaan, ja missä ne on sitten taas erinomaisia. Eli automaattitestit on nimenomaan hyviä siinä, että ne varmistaa meille sen, että softa edelleenkin toimii niin kuin me ollaan määritelty testeissä, että sen pitäisi toimia. Mutta sitten taas se, missä automaattitestit yleensä ei ole niin hyviä, mä sanon yleensä, koska on myös tapoja tähän, mutta yleensä niillä on vaikeampi löytää uusia bugeja olemassa olevasta tuotteesta. Eli tai sanotaan, että löytämään mitään, mitä me ei olla määritelty sinne itse, niin siihen ne ei toimi. Et siinä taas sitten se manuaalitestaus toimii paremmin. Hei, mitäs erilaisia testityyppejä on? Te olette jotain testejä vissiin kirjoitellut jo, näin mä kuulin tässä. No osa nyt on varmaan töissäkin jo, että siellä sitten viimeistään. Mutta tavallaan, että minkälaisia on olemassa? Huudelkaa jotain. Ei tarvii viitata. Yksikötestit? Onko se integraatio? Joo? Okei. Okay. Mitä muuta? Loistavaa, joo. End-to-end testit. Okei, joo, hyvä. Systeemi- ja järjestelmätestit. Joo, no tästä tuli aika hyvin erilaisia testityyppejä. Yksi vielä. Kerro. Fassing. Mikä? Fassing. Fussing. Se, että sä annat programmalle random inputtia ja yrität silleen automaattisesti löytää uusia bugeja. Loistavaa. Joo. Tuo oli muuten loistavaa, koska tämä on just, eli tavallaan vastaus oli, että generoidaan testi-inputtia ja sitten sillä voidaan jopa löytää uusia bugeja. Ja tämä on nimenomaan se, mitä mainitsin, että yleensä automaattiset testit on huonoja löytää uusia bugeja, mutta taas jos me generoidaan testidataa, niin se saattaa oikeasti olla, tai tämä on just se keissi, mitä me voidaan käyttää, jos me halutaan niitä uusia bugeja löytää. Joo, mutta yleisesti niin me voidaan testata softaa eri tasoilla. Eli jos me mietitään autoesimerkkiä, niin jos te yleensä testaisitte, että toimiiko auto, te olette ostamassa uutta autoa, niin sitten varmaan koeajatte sen, kuuntelette ehkä, että tuleeko sieltä vähän outoja ääniä jostain. Mutta niin kuin
yleensä odotus on se, että kun te käynnistätte autoa ja painatte kaasua, että se lähtee liikkeelle, niin tämä on aika semmoinen niin kuin selkeä, että miten te loppukäyttäjänä varmistutte siitä, että auto suurin piirtein toimii. Mutta sitten mitä me voidaan myös tehdä, mitä mahdollisesti tehtailla tehdään, on se, että siellä oikeasti testataan joka ikinen pikku mutteri siitä autosta jollain tavalla. Ja sitten sillä voidaan sit taas saada se luottamus siitä, että ne yksittäiset osat toimii just niin kuin niiden pitää. Ja tässäkin hyvä esimerkki just siitä, että kannattaa tehdä molempia. Että jos me testataan jokainen mutteri, niin sillä me ei saada sitä luottamusta, että se koko auto toimii, että se liikkuu. Mutta sitten taas jos me vaan ajetaan sitä autoa, niin se voi olla, että siellä jotain yksittäisiä osia, jotka saattaa sitten hajota myöhemmin. Eli molemmissa on järkeä. Sitten kun me siirretään tämä softaan, niin meillä on erilaisia softa-arkkitehtuureja, se vähän vaikuttaa siihen, mitä me testataan. Otetaan taas tämmöinen. Eli jos me mietitään yksikkötestejä, mitkä mainittiin aikaisemmin, meillä unit-testit, niin me testataan esimerkiksi meidän backkäristä jotain pientä palikkaa, eli käytännössä se voisi olla funkkari tai luokka. Sitten taas jos meillä on integraatiotesti, me voitaisiin testata esimerkiksi meidän koko backkäriä yhdessä tietokannan kanssa. Eli tehtäisiin jotain tietokantakirjoituksia ja lukuja, ja sitten katsotaan, että homma toimii edelleen. Ja end-to-end testit, mitkä mainittiin, niin siinä taas testattaisiin, että koko systeemi toimii yhdessä. Ja ulkoiset apit, niin me aina muokataan. Eli meidän firman tapauksessa Facebook, minne me luodaan niitä mainoksia, niin ei me nyt ikinä testeistä oikeasti tehdä Facebook-kutsua, vaan se on mokattu. Eli siellä on feikki Facebook pyörimässä, ja me tehdään sille kutsua, ja sitten siellä on kova koodattuja vastauksia, mitä sieltä tulee takaisin. Sitten taas mikroservice-arkkitehtuurissa, niin aika lailla sama juttu, että yksikkötestit on siellä yhden mikropalvelun sisällä, testataan niitä yksittäisiä funkkareita vaikka, ja integraatiotestit sitten saattaa ottaa joko sen yhden mikroservisen, tai vaikka osan vaan siitä ja tietokannan, tai sitten voidaan testata useampaa mikroserviceä yhdessä. Ja sitten taas end-to-end-testi taas kerran, niin otetaan koko toi paketti kasaan ja testataan sitä. Ja edelleenkin Facebookit ja muut mokataan pois. Ja se, mitä eroa näillä on, niin tosiaan, jos miettii sitä autoesimerkkiä taas, niin mitä korkeammalla tasolla me mennään, eli end-to-end-testi on se kaikkein korkein taso, jos me vaikka Seleniumilla, mitä te olette vissiin käyttänyt, niin sillä tietsikä kliiksuttelee jotain juttuja käyttöliittymässä ja sitten katsoo, että tuleeko sieltä oikeanlainen vastaus siihen ruudulle, niin se on kaikkein lähempänä sitten taas sitä, mitä oikeasti käyttäjät tekee, miten ne käyttää sitä softaa, eli siitä saa tietyllä tapaa semmoisen kaikkein parhaan luottamuksen, että tämä softa toimii niin kuin sen pitäisi. Mutta sitten taas ne on tosi hitaita ajaa, ja ne saattaa olla vähän hauraampia, puhutaan siitä kohta myöhemmin. Ja sitten taas matalan tason testit on nopeita ajaa, ne on yleensä nopeita kirjoittaa, ja yleensä niistä on aika helppo pinpointtaa, että missä se ongelma on, koska unit-testi testaa yhtä funkkaria, niin jos siinä yhdessä funkkarissa tulee ongelma, niin me tiedetään, tai sanotaan, että jos se testi feilaa, niin me tiedetään, että se on varmaan just tämä funkkari, mitä se testaa. Eli tavallaan mitä enemmän me eristetään, niin se tarkempi, tai sitä helpompi se on pinpointtaa, että missä se ongelma on. Eli jos me testataan sitä yhtä mutteria, ja sitten se testi näyttää punaista valoa, niin sitten todennäköisesti se ongelma on siinä yhdessä mutterissa, kun sitten taas jos auto ei käynnisty, niin ongelma voi olla vaikka missä. Ja tässä on tosiaan hyvä muistutus siitä, että minkä takia pelkät unit-testit ei anna meille sitä koko kuvaa, on, että me ei silloin tiedetä, miten nämä hommat toimii yhdessä. Että jos meillä on kaikki osat näyttää vihreät valoa, mutta meillä on ikinä käynnistetty autoa, niin ne voi olla kasattu ihan niin kuin miten sattuu. Että tämän takia tarvitaan eri tasolla testejä, jotka myös katsoo sitä integraatiopuolta, että hommat toimii edelleen. Joo. Ja sitten hyvä muistaa näistä jutuista muuten, nämä eri testityypit, niin niistä ei ole oikein mitään semmoista yleistä määritelmää. Että esimerkiksi mitä unit-testi tarkoittaa oikeasti, että mikä on niin kuin se unitti, mitä me testataan. Tai integraatiotesteillä, niin siinä on erilaisia määritelmiä. Mä itse tykkään siitä, mikä on annettu tämmöisessä blogikirjoituksessa loistavaa. Loistava kama, jos kiinnostaa lukea enemmän, niin tsekatkaa tämä. Unit-testit. Eli unit-testit nimensä mukaisesti katsoo, että se tietty unitti, eli yksikkö, mitä me testataan, toimii niin kuin me ollaan määritelty testeissä, että sen pitäisi toimia. Tämä nyt kuulostaa aika yleiseltä, eli unitti nyt voi tarkoittaa ihan mitä vaan, mutta yksikkötestien tapauksessa niin me tyypillisesti tarkoitetaan, jos meillä on funktionaalista koodia, niin sitten se on jo yksi julkinen funktio.
eli public funkkari, mikä on se oikea unitti, ja me testataan, että se toimii, tai sitten jos on olio-ohjelmointia, niin sitten me katsotaan, että se yksi luokka toimii niin kuin sen pitäisi, yksi luokka ja sen metodit, eli ne on ne tyypilliset unitit, mistä me puhutaan. Sitten toinen taso vielä tässä unit-testauksessa on se, että miten paljon me halutaan eristää sitä unittia. Eli jos meillä on vaikka joku luokka, joka sitten kuitenkin käyttää, niin kuin instantioi muita luokkia ja kutsuu niiden metodeita sen omien metodiensa sisällä, niin pitäisikö meidän se ottaa mukaan tähän unittiin. Niin siitä on eri koulukuntia vaan, että molemmat on ok. Eli toisin sanoen käyttäkää siinä omaa harkintaa. Jos te haluatte olla oikein jyrkkiä siitä, niin ottakaa maksimi-isolaatio, eli maksimi, silloin testaatte ainoastaan sitä luokkaa, mikä on siinä testin alla. Eli kaikki muut luokat, mitä siinä instantioidaan, tai muut ulkopuoliset funkkarit, mitä kutsutaan, niin ne me mokataan pois, mikä tarkoittaa, että me kirjoitetaan jotain kovakoodattuja vastauksia, vaikka että kun me laitetaan tämmöinen inputti sisään, niin heitä tämmöinen vastaus meille takaisin. Niin silloin me testataan vain tätä yhtä asiaa. Tuleeko kenellekään mieleen, miksi tämä voisi olla hyvä? Miksi me haluttaisiin eristää mahdollisimman pieneen siivuun? Jos me ei eristetä asioita, niin voi käydä silleen, että kun jotain hajoaa, niin kokin enemmän kuin se yhden testin. Joo. Ja sitten vaikka, kukin niin lähtee loppujen lopuksi selviää, mutta sitten pitää käydä läpi niin parikymmentä eri testiä, ja nähdään, mikä tässä loppujen lopuksi hajoaa. Joo, just näin. Eli tavallaan vastaus oli se, että jos me ei eristetä, niin sitten se on vaikeampi käytännössä pinpointtaa vaan niitä ongelmia sieltä. Että jos testi feilaa, ja siinä tapauksessa saattaa feilata useampi testi, niin sitten se on vaikeampi keksiä, että mistä se johtuu. Eli mitä enemmän me eristetään, sitä helpompi se on aina taas löytää, että mikä on rikki. Mutta sitten taas tässä kannattaa olla myös pragmaattinen, eli käytännönläheinen, että jos siinä mokkaamisessa alkaa olla tosi kova duuni, niin ehkä sitten vaan kannattaa antaa olla. Että tehkää niin, mikä on tarkoituksenmukaista. Mutta unit-testeissä me ei ikinä tehdä tietokantakutsuja, silloin se ei ainakaan ole unit-testi enää. Me ei tehdä HTTP-requestejä eikä käpistellä filesysteemiä. Että tämmöiset asiat me muokattaisiin unit-testeissä pois. Tässä vielä näkyy, että mitä se tarkoittaa, kun me tehdään unit-testi. Eli toi pieni sininen laatikko tuolla, se tarkoittaa joko luokkaa tai julkista funktiota. Eli public-funktiota. Private-funkkareita me ei testata, koska ne on sitten taas implementaatiodetaileja, mistä me ei haluta olla riippuvaisia. Joo. Eli ihan pientä palaa. Sitten taas integraatiotestit, niin siinä me integroidaan joku toinen osa siitä systeemistä mukaan. Eli sitten me ajettaisiin tyypillisesti samalla tietsikalla tietokantaa ja sitten sitä meidän backkäriä esimerkiksi joko kokonaan tai sitten osia siitä. Ja ei kuitenkaan odota koko systeemiä vielä käyttöön tai testin alle, koska sitten se taas olisi end-to-end testi. Eli siihen vedetään raja. Eli se voisi olla, että me testataan muutamaa moduulia meidän backkarista ja sitten yhdessä tietokannan kanssa vaikka. Tai sitten se voi tarkoittaa, että testataan koko backkaria tietokannan kanssa. Tai sitten jos meillä on mikropalveluarkkitehtuuri, niin sitten me testataan useampaa mikroserviceä tietokantojen kanssa tai ilman, että mikroserviceillähän ei välttämättä ole tilaa. Eli voi olla, että ne tekee esimerkiksi pelkkiä jotain datatransformaatiota, silloin siellä ei ole tietokantaa, niin sitten me tietenkään ei instantioida niitä tietokantoja, mitä meillä ei ole. Mutta eli tämä on vähän tämmöinen niinku harkinnanvarainen juttu, että mitä nyt haluaa testata, niin niitä asioita sitten laitetaan pystyyn ja testataan yhdessä. Mutta pointtina on se, että testataan, että miten, tämä on minusta aika hyvä esimerkki, jos on useampi mikroservice, ja pitäisi jutella keskenään, että toimiiko se homma yhdessä, toimiiko tämä koko paletti. Ja API-testejä ei mainittu tässä, mutta se tarkoittaa sitä, että me testataan, meillä on yleensä backkäreillä niillä on joku API-rajapinta, joka kertoo, että minkälaisia kutsuja me voidaan sinne tehdä, niin API-testeillä varmistetaan siitä, että meidän API-kontrakti pidetään. Eli tietyllä inputilla pitäisi tulla tietynlaista outputtia, ja sitten jos meillä on tilallinen se palvelu, eli jos siellä on jonkinlainen state, esimerkiksi tietokanta, niin sitten se tila tietenkin vaikuttaa myös. Esimerkki tästä voisi olla se, että jos me niin kuin meidän tiimin palvelulta yritetään kysyä jotain Facebook-mainosta, ja meillä on tietokanta, missä kaikki mainokset on, niin jos sä teet kyselyn meidän mikropalvelulle, mutta siellä ei löydy sitä tiettyä mainosta, mitä sä kyselet, niin sitten se tietysti palauttaa eri vastauksen kuin jos siellä on se. Eli sitten sulla voi olla testi vaikka sille, että kun teen kyselyn,
mikroserviselle kysyn tämmöistä tiettyä mainosta, mutta sitten meillä ei ole sitä tiettyä mainosta tietokannassa, niin sitten sen pitäisi palauttaa not found. Mutta sitten taas, jos se löytyy sieltä, se on eri testikeissi, niin sittenhän se palauttaa sitten sen tietyn mainoksen, mikä me ollaan vaikka testisetupissa laitettu tietokantaa. Eli tämmöisiä juttuja voidaan testaa API-testeissä. Joo, taas ajetaan kaikki tietokannat, kaikki tyypillisesti, mitä se palvelu tarvii, paitsi muita serviseitä. Ja niin esimerkiksi meidän Pinterest-tiimi, niin ne on käyttänyt snapshot-testausta API-testaukseen. Mitä tämä tarkoittaa? Onko teillä mitään hajua? Onko tuttu termi? Okei. Se tarkoittaa sitä, että me tavallaan nauhoitetaan vastaus sillä, mitä se palvelu tällä hetkellä palauttaa. Eli jos me tiedetään, että se, mitä tämä nyt palauttaa tällä inputilla, on oikea vastaus, niin sitten me vaan nauhoitetaan se. Ja sitten siitä eteenpäin se aina vertaa, se antaa saman inputin, ja sitten se vertaa sitä siihen outputtiin, mikä me ollaan kerran generoitu. Sitten jos se muuttuu, niin se kysyy meiltä, että onko tämä muutos ok. Eli tavallaan se kertoo aina, kun meillä muuttuu tavallaan API-kontrakti, että me saadaan eri vastaus samalla inputilla, ja sitten me voidaan sitten diffistä katsoa, että okei, että no tämä itse on just se, mitä mä halusinkin, että mä just devasin tämän uuden featurein tänne, ja nyt tämän pitäisikin toimia tälleen, ja sitten hyväksyt sen, ja sen jälkeen se vertaa sitten siihen uuteen vastaukseen. Eli tämä on hyvä tämmöinen niin kuin, hyvä tapa aina katsoa, että muuttuuko meidän vastaukset. Mutta sitten toinen vaihtoehto on se, että sä kovakoodaat niitä vastauksia. Että ihan miten tykkää. Näitä tapoja on aina monia. Eli API-testeissä taas koko backkari, tietokanta tai sitten yksi mikroservise ja sen tietokanta. Sitten puhutaan UI-testeistä. Tämän alle oikeasti tulee kaksi eri luokkaa. Eli end-to-end-testit, mitkä mainittiin täällä aikaisemmin. Se tarkoittaa sitä, että meillä on koko systeemi ajossa, ja sitten siellä tyypillisesti vaikka Seleniumilla kliksutellaan sit jotain käyttöliittymää, ja sitten me ollaan määritelty, mitä sieltä pitäisi tulla takaisin. Että vaikka kun käyttäjä loggaa sisään palveluun, niin sitten siellä pitäisi tulla tämmöinen welcome screeni. Ja sitten silloin meillä on kaikki mikroserviset ajossa, meillä on niin kaikki tietokannat pyörii, ja muuta paitsi ulkoiset apit on aina mokattu, eli ei taaskaan pistetä Facebookille kutsuja. Näissä ongelmana on se, että ne usein on vähän hauraampia, koska jos me tehdään testejä Seleniumilla vaikka, että kun mä laitan tähän tiettyyn input-boksiin, missä on tämmöinen vaikka ID, millä te nyt ikinä haluttekaan löytää sen, pistetään teksti ja sitten painetaan sign up-nappiin, niin sieltä tulee tämmöinen welcome screeni. Mutta mitä jos me vaikka vähän muutetaan sitä welcome screeniä, että siinä luekaan enää vaikka, että welcome John, vaan siinä lukee jotain, että have a great day John, millä ei ole mitään väliä, se edelleen toimii just niin kuin me halutaan ja me ei ehkä jaksettaisi päivittää testejä jokaisen tämmöisen muutoksen jälkeen. Tai jos me muutetaan sitä input-boksin komponenttia ja sille ei olekaan enää sitä, tai se testi ei enää löydäkään sitä, koska se on vähän erilainen, niin taas se feilaa. Eli nämä on helposti vähän hauraita, mikä saattaa sitten olla ärsyttävää devaajille. Ja niiden ylläpitäminen voi olla siis työlästä toisin sanoen. Sitten UI-testeillä myös voidaan tarkoittaa frontti-unit-testejä, mutta näähän on oikeastaan vain unit-testejä. Eli siinä tapauksessa se unitti, se yksikkö, mitä me testataan, on esimerkiksi React-komponentti. Ja siinäkin me tietenkin mokataan kaikki API-kutsut backkärille, mitä se frontti saattaisi tehdä. Pistetään kovakoodattuja tai generoitiin vastauksia sinne. Ja siinäkin sitä eristyksen tasoa pystyy muuttamaan. Eli ainakin Reactille löytyy tämmöinen shallow render, millä pystytään sitten eristämään se siten, että me ainoastaan rendataan se kyseinen React-komponentti, mutta ei mitään se lapsikomponentteja. Niin jos meitä ei kiinnosta, miten lapsikomponentit tekee, niin tämä voi olla hyvä tapa siihen. Tai sitten me voidaan rendata vaan kaikki, ja sillä me voidaan sitten sieltä assertoida kamaa. Tähänkin voi käyttää niitä snapshot-testejä, mistä mä puhuin aikaisemmin. Eli siinä tapauksessa me sitten rendataan se HTML ja sitten vertaillaan siihen. Niin jokainen testiä jo vertaa siihen tiettyyn referenssiarvoon, niin jos se muuttuu, generoidaankin erilaista HTML, niin se devaaja voi katsoa, että, no, että onko tämä ok muutos, että onko tämä just se, mitä mä halusin tehdä. Eli käytännössä ei vahingostuu mitään muutoksia sitten ainakaan. Tästä mun kollega itse just Pintsu-tiimistä niin sanoi, että HTMLn diffaaminen on ärsyttävämpää kuin JSON, eli jos backerit palauttaa JSONia vastauksena, niin se on kohtuu selkeä nähdä, että mikä sen on muuttunut, mutta HTML voi olla ärsyttävämpää. Joo. No frontti unit testin scope on tietenkin frontissa joku pieni esimerkiksi React komponentti.
ja sitten taas end-to-end-testeissä, niin se on vaan kaikki paitsi ulkopuoliset palvelut. Jees, hei, onko teillä tästä itse asiassa kyssäreitä? Okei. Jees, no nyt me tiedetään, että on erilaisia testejä, mutta mitäs niitä pitäisi kirjoittaa tai kuinka paljon mitäkin? Pitääkö vaan kirjoittaa aina kaikkia testejä? Mä teen uuden featuren, niin pistääkö mä sinne unit-testiä, integraatiotestiä, end-to-end-testiä, systeemitestejä? Onko mitään ajatuksia? Vai pistääkö mä ainoastaan aina unit-testejä, koska ne on nopea ajaa ja niistä on helppo pinpointtaa, missä ongelma on? Kerro. Testien tekemiseen ja ajamiseen menee aikaa. Mm-hmm. Jep, loistavaa. Niin lyhyesti, jos vastaus on vaan, että se riippuu. Riippuu vähän, mikä keissi sulla on. Eli koska testien kirjoittaminen maksaa rahaa, niin sitten kannattaa vaan miettiä ne tapauskohtaisesti, että mikä kannattaa, mihin se kannattaa investoida se kehityskulu. Eli teidän aika. Teidän aika on arvokasta. Yksi tapa, miten me voidaan lähestyä tätä, on testipyramidi. Onko tämä tuttu käsite teille? Okei. Se näyttää tältä. Haluatko joku arvata, mitä tämä tarkoittaa? Heittäkää jotain. Ei tarvitse viittaa. Eli unit-testejä, vähän vähemmän service-testejä, vähemmän UI-testejä. Just näin. Paljon unit-testejä, vähemmän service-testejä, vielä vähemmän UI-testejä. Tässä UI-testi tarkoittaa siis end-to-end-testejä. Tässä on myös perustelut, minkä takia. Kuka haluaa arvata sen? Jatkat sä? Raha. Joo, eli? Raha ja aika. Mm-hmm. Mitä sä tarkoitat? No yksikkötestit on varmaan yleensä melko helppoa ja nopeita tehdä. Joo. No helppo kirjoittaa, tai nopeampi kirjoittaa, nopeampi ajaa, tyypillisesti helpompi ylläpitää, ja sitten niillä on nopeampi löytää se ongelma, jos joku testi feilaa. Ja sitten mitä korkeammalle me mennään hierarkiassa, niin sitä hitaammaksi kaikki muuttuu oikeastaan. Tämä on alun perin Mike Cohnin keksimä termi. Ja tässä tarkoituksena tosiaan ei ole se, että me nämä vaikka UI-testit tai servisetestit, servise nyt voi tarkoittaa vaikka integraatio- tai API-testejä, niin ei ole tarkoitus se, että meillä olisi niinku sama testi tai sama keissi unit-testille, sitten meillä on samasta asiasta integraatiotesti ja UI-testi, vaan ennemmin mitä korkeammalla tasolla me mennään hierarkiassa tai abstraktiotasolla, niin sitten me testattaisiin aina niitä, mitä me ei pystytä testaamaan siellä pelkillä unit-testeillä. Eli katsotaan, miten nämä funkkarit toimii yhdessä, miten nämä eri moduulit toimii yhdessä tai palvelut toimii yhdessä. Jep. Sitten olisi tämä sama keissi. Mä voin paljastaa, että tämä kyseinen keissi on oikeasti meidän firmasta. Nyt teidän pitäisi devaa uutta featurea siihen softaan, millä ei ole mitään testejä. Niin mistä te aloittaisitte? Eli koska nyt me ollaan opittu, että testejä kannattaa kirjoittaa, koska muuten me voidaan rikkoa se softa. Ja me tiedetään, että nyt tässä tapauksessa meillä oli jo jotain asiakkaita, jotka käytti sitä, niin se olisi ikävää rikkoa niiden workflowta, koska ne maksaa meille rahaa siitä tuotteesta. Niin millä kannattaisi aloittaa testaaminen? Joo? No, tässä ehkä kannattaisi poikkeuksellisesti aloittaa niistä end-to-end-testeistä, koska tiedetään asiakkailla varmaan mielipide siitä, että miten ohjelma pitää toimia. Joo. Niistä sitä on ehkä helpoin testata automaattisesti. Unit-testien kirjoittaminen koodille, jota ei ole itse kirjoittanut, on vaikeaa. Joo. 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 Loistavaa. Sä oot nähnyt mun kalvot varmaan etukäteen, koska tää oli suoraan sieltä. Tää oli vitsi, mutta joo, ihan mahtavaa. Eli kannattaa aloittaa korkeammalta tasolta, koska silloin me voidaan blackbox-testata sitä meidän tuotetta. Sitten meidän ei tarvitse ottaa kantaa siihen implementaatioon, ja unit-testit tosiaan, vaikka ne on
yleensä hyödyllisiä, niin junitestien kirjoittaminen koodille, mitä ei ole kirjoitettu junitestattavaksi, niin voi olla aika vaikeaa. Ja itse asiassa tästä niin Michael Feathers puhuu legacy code dilemmana. Eli legacy code tarkoittaa nyt tässä tapauksessa karkeasti vain koodia, mille ei ole testejä. Ja jos sille pitäisi kirjoittaa unit-testejä, niin meidän pitäisi oikeastaan eka refaktoroida sitä koodia, jotta se olisi jollain tavalla mielekästä. Mutta sitten jos me halutaan refaktoroida, niin me haluttaisiin myös, että se ei mene rikki se koodi. Eli refaktorointihan tarkoittaa sitä, että me muutetaan koodin rakennetta, mutta me ei muuteta sitä, mitä se koodi toimii, eli mitään käyttäjälle näkyvää tai ulospäin näkyvää me ei saada muuttaa. Niin tämä on ikävä ongelma, mutta sitten tosiaan se ratkaisu on just niin kuin sä sanoit, että sitten vaan kirjoitetaan korkeammalla tasolla testejä, jotka sitten varmistaa, tekee niin sanottu black box testausta, että laittaa vain jotain inputtia sisään, eli joko me voidaan tehdä end-to-end testejä ja kliksutella käyttöliittymästä juttuja ja asertoida, että siellä näkyy jotain tiettyä kamaa ruudulla, tai sitten me tehdään API-testejä, että pistetään HTTP-requestejä meidän palveluille, ja sitten katsotaan, että sieltä tulee oikeanlaista vastausta ulos. Niin sitten me voidaan rauhassa refaktoroida, ja sitten me voidaan kirjoittaa unit-testejä vaikka myöhemmin, ja ehkä saadaan jonkinlainen luottamus siitä, että hommat toimii. Kerro. Tuohon aikaisempaan kysymykseen, että mitä testataan, niin mä lähdin miettimään, että mitä testitapauksia sä lähdet ihan ekana kehittämään. En ehkä osaa perustella sitä niin hyvin, mutta mä lähtisin ehkä testaamaan jotain yleistä käyttötapausta, että miten se toimii. Testataan, niin sitten varmaan tehdään testit asialle ennen kuin sitä kehitetään lisää. Mutta se, että onko se entinen testaus, niin tavallaan se, ei ole ehkä se, mihin mä ottaisin kantaa, että mitä testataan, vaan mikä keksin on. Mutta tämä oli hyvä huomio, eli kannattaa, niin kun, jos lähdetään testaamaan jotain ihan niin kun, täysin testaamaton softaa, niin sitten siinä kannattaa aloittaa niistä peruskeisseistä. Sitä sä tarkoitit. Ja sitten just tavallaan, kun lähdetään devaamaan jotain tiettyä featureen, niin sitten aletaan sille kirjoittaa testejä. Ja sitten miten se on meillä mennyt tosiaan, niin 6,5 vuotta sitten, kun Smartly perustettiin, meillä oli kaksi founderia ainoastaan tiimissä, ei ollut yhtään työntekijää. Toinen founderista oli toimari, joka yritti myydä sitä tuotetta, ja sitten toinen founderi oli Tuomo. Eli toimari Kristo ja sitten Tuomo, joka oli ainoa koodaaja, joka sitten nopeasti prototyyppasi ja yritti saada semmoista softaa, mistä joku olisi valmis maksamaan. Eli käytännössä hommat meni silleen, että ne meni kahdestaan. Kristo ja Tuomo meni asiakkaiden luo myymään, että hei, meillä olisi tämmöinen idea, että mitä jos me tehtäisiin tämmöinen tuote, joka tekee näin, niin olisitteko te valmiita maksamaan siitä? Ja siitä asiakkaat tuli mahdollisesti kommentti, että joo, että no toi kuulostaa ihan hyvältä, mutta siinä pitäisi kyllä myös olla tämmöinen ja tämmöinen juttu. Ja sitten Tuomo nopeasti koodasi semmoisen kasaan, ja sitten näytettiin se asiakkaalle vaikka seuraavalla viikolla, että no hei, tässä olisi nyt tämmöinen, että mitä sanotte. Ja sitten jos sieltä tuli vielä jotain, niin sitten tehtiin sekin nopeasti vielä siihen mukaan, kunnes saatiin peukku asiakkaalta, että okei, tästä me ollaan valmiita maksamaan jo. Niin tavallaan tämmöinen nopea prototyyppaus, missä haetaan sitä product market fittiä, eli sitä, että semmoista tuotetta, mistä joku olisi valmis maksamaan, niin siinä vaiheessa ei sitten lähdetty panostamaan yksikkötesteihin tai mihinkään testeihin, koska se voi olla, että se kaikki koodi menee roskiin ja me lähdetäänkin tekemään jotain ihan muuta. Niin siihen vaan koitetaan nopeasti löytää semmoinen oikea kulma. Mutta sitten jossain vaiheessa me sit, niinku, siinä löytyi se oikea kulma. Me alettiin devaamaan enemmän, firma palkkasi ensimmäisiä työntekijöitään. Niin siinä silloin kävi silleen, että meillä osa porukasta oli San Franciscossa asiakkaiden luona, ja ne koodasi jotain, tai no sanotaan häksäsi jotain uusia featureita kasaan, ja sitten ne meni nukkumaan, ja sitten Helsingissä herättiin sen jälkeen, ja sitten siellä korjattiin kaikki, mitä oli rikkonut yön aikana, ja sitten taas sama toista seuraavana päivänä. Tämä oli kuulemma tosi stressaavaa aikaa niille työntekijöille, jotka oli Helsingissä varsinkin. Eli tosiaan samaan aikaan joku asiakas koko ajan käytti meidän tuotetta. Niin tässä sitten se, mitä me lähdettiin tekemään, niin me kirjoitettiin sitten API-testit. Kun mä sanon, me tarkoitan niitä työntekijöitä silloin 6 vuotta sitten. Niin lähdettiin kirjoittamaan API-testejä, jotka sitten testasivat sitten meidän backkäriä, teki sinne HTTP-requesteja ja katsoi, että jotkut tietyt keissit toimii edelleen. Sen jälkeen sitten ollaan lähdetty laajentamaan testistäkkiä myös muihin. Ja sitten tässä on taas eri keissi. Meidän tiimi, niin me tuossa 1,5 vuotta sitten otettiin meidän PHP-monoliitista, irrotettiin uusi mikroservise, joka
hanskaa Facebook-adien mainosten luomisen. Ja me silloin käytiin aika paljon keskustelua siitä, että miten meidän, nyt kun meillä on uusi, täysin uusi niin kuin Greenfield-projekti, että miten tätä kannattaisi testata, koska nyt me voidaan kerrankin alusta asti määritellä, että mitkä on ne niin kuin täydelliset testistandardit, mitä me halutaan noudattaa. Ja mä muistin itse silloin aikanaan just, että mä ajattelin, että okei, että niin kuin proffa yliopistolla sanoi, että testpyramidi on tosi kova juttu, että sitä varmaan pitäisi nyt tehdä tässä. Ja sitten taas toiset oli sitä mieltä, tai meillä oli niin, jotain muita oli sitä mieltä, että ei kannata kiertää unit-testejä, koska ne hidastaa meitä sitten tässä alkuvaiheessa. Ja sitä me loppujen lopuksi lähdettiin tekemään, eli me käytiin, vertailtiin pitkään tai hyviä ja huonoja puolia eri lähestymistavoista, ja sitten päädyttiin siihen, että me kierretään pelkästään API-testejä sen takia, että sillä me mahdollistetaan mahdollisimman helpot rewriteit. Eli koska tämä softa on niin aikaisessa elinkaaren vaiheessa, niin me oikeastaan muutettiin aika paljon sitä, miten se toimii. Et me eka alettiin tukea jotain tiettyjä keissiä, ja sitten sen jälkeen, kun me lisättiin siihen myöhemmin, että se tekee nyt myös tämmöisen, niin me huomattiin, että oikeastaan tämä arkkitehtuuri, mikä meillä nyt on tässä joukkaan, ihan niin kuin paras matchi tähän, ja sitten me refaktoroitiin se. Eli me uudelleenkirjoitettiin, no sanotaan, puhutaan ehkä mieluummin uudelleenkirjoittamisesta, koska me muutettiin myös sitä, miten se toimii. Niin unit-testit, jos me esimerkiksi sanotaan, että meillä on yksi luokka, joka tekee juttuja, mutta se ei toimikaan ihan just silleen, niin kuin me halutaan, niin me vaan kirjoitetaan täysin uusi luokka tekemään suurin piirtein samoja juttuja, mutta sitten meillä on unit-testit ainoastaan tälle, niin eihän niistä ole mitään hyötyä sitten sille meidän uudelle luokalle. Eli rewriteissa unit-testit olisi vaan mennyt roskikseen, ja sitten meiltä olisi puuttunut se tavallaan safety harness, eli semmoinen niin kuin testisetti, joka antaa meille luottamuksen sille, että hommat edelleen toimii, tai että vanhat jutut toimii edelleen niin kuin pitäisi. Mutta sitten taas API-testit, koska ne testaa sitä blackboxina sitä meidän palvelua, niin ne varmistaa koko ajan sen, että API-kontrakti pysyy sellaisena kuin me ollaan määritelty. Eli sillä ei ole mitään väliä, mitä siellä niin kuin pinnan alla tapahtuu, vaan ne API-testit menee läpi, jos hommat toimii edelleen ja feilaa, jos ei toimi. Ja niin pikkuhiljaa yksi toinen tiimi meillä myös on tehnyt samanlaisen lähestymistavan. Nekin aloitti API-testeistä, ja sitten ne pikkuhiljaa, kun sitten alkoi tulee vähän tuskallisempaa kirjoittaa niitä API-testejä, niin sitten ne on alkanut joillekin corner-caseille kirjoittaa unit-testejä. Ja jos ne sitten on lähtenyt uudelleen kirjoittamaan niitä osia, niin sitten ne unit-testit on mennyt roskiin, mutta semmoista on sitten ollut. Mutta tavallaan tässä pitää ehkä pointtina se, että tästä pitää sitten vaan niinku löytää aina se tietty kulma, mikä sopii siihen juttuun, mitä te olette just nyt tekemässä. Mä itse asiassa kirjoitin blogipostauksen tästä aiheesta, jos haluatte tietää lisää siitä, että minkä takia me päädyttiin just tähän, niin lukekaa ihmeessä. Tuossa on linkki. Ja meidän firmassa oikeastaan ei olla kirjoitettu yhtäkään integraatiotestiä vielä, mikä voisi kuulostaa vaaralliselta, mutta syy on oikeastaan aika lailla vaan se, että se ei ole vielä ollut semmoinen ongelma meille, että sille olisi niin kuin haluttu laittaa resursseja. Meidän tiimin tapauksessa meillä on siis se vanha PHP-backeri, joka juttelee meidän uuden mikroservisen kanssa. Niin näiden kahden palvelun väliselle juttelulle ei ole mitään testejä. Mutta se, mitä me ollaan tehty, niin meidän uudella mikroservis on tosi tarkka skeema. Ja jos meidän sille palvelulle pistetään HTTP-riikosta, missä vääränmallista dataa sisään, niin se heittää erskaa, eli sieltä tulee virhe. Ja vastaavasti, jos se yrittää palauttaa vääränmallista dataa, niin sitten sieltä tulee taas virhettä. Ja tämä sama skeema on sitten sekä siinä vanhassa PHP-backerissa että siinä uudessa mikroservisessä. Jolloin niin kuin jos se, mitä siinä voisi tapahtua, on esimerkiksi se, että meillä mokit niissä testeissä, koska mehän siis mokataan meidän, vaikka puhutaan PHP-backeristä, niin siellä me mokataan se meidän mikroservisi, koska se ei ole integraatiotesti. Eli siellä on vain kovakoodattu vastauksia, että kun me heitetään tälle ADI-palvelulle tämmöinen requesti, niin sitten sieltä tulee tämmöinen kovakoodattu vastaus. Mutta sitten voi olla, että meidän palvelu muuttuu ja se mokki pysyy semmoisena, me ei muuteta sitä. Ja sehän olisi huono juttu, koska silloin se ei enää toimi oikeasti. Niin koska meillä on tämä tietty, tai meillä on tämä skeema-validointi myös siellä PHP-backerin puolella, niin se heittää saman tien virhettä, jos me yritetään tarjota edes sille mokille vääränlaista dataa. Eli tämä on sitten se, mitä me ollaan ratkaistu tämä ongelma ilman, että meidän on tarvinnut lähteä kirjoittamaan integraatiotestejä, missä olisi sitten vaan niin kuin enemmän duunia lähteä setuppaamaan sitä ekaa kertaa. Tästäkin on tulossa blogipostaus varmaan tässä kuussa. Mun tiimiläinen kirjoittaa sitä, eli jos kiinnostaa, niin
Sieltä taas voi lukea lisää. No hei, mitä me pitäisi testata? Tämä on ehkä vähän lähempänä oikeastaan sitä, mitä sä aloit vastaamaan. Eli sulta tuli vastaus ainakin, että gettereitä ja settereitä ei kannata testata. Ja sitten mä sanoin, että yleisimmät käyttötapaukset riippuu tietenkin siitä paljon työtä siinä on, koska jos ne hajoaa, niin sä näet sen heti, mutta jos joku rajatapaus hajoaa, niin sä et näe sitä heti, että se riippuu joo. siitä, että joo. millainen arkkitehtuuri sulla on. Jep, tota, joo. Joo. Entäs jos mä silleen, niin sitten vielä älä ehkä joo. Eli niin, lyhyesti, niin aloitetaan peruskeisseistä ja sitten lähdetään siitä laajentamaan hankalampiin erikoistapauksiin. Hei, jos me mietitään, että me haluttaisiin nyt, tai nyt me mietitään, että mikä olisi semmoinen niin kuin idealistinen tapa, että mitä kaikkea pitää testata, niin mitä te tähän sanoisitte? Mikä kaikki on niin kuin testin arvosta koodia? No me kuultiin, että getterit ja setterit ei ole. Miksi? Siksi, koska ne on itsestään selvästi toimivia. Ja joo. toinen olisi sitten tuohon sun kysymykseen, että se ei näy asiakkaalle kuitenkaan. Joo, joo, hyvä pointti muuten. Joo. Joo. Mutta ehkä niin kuin lyhyesti, niin gettereitä ja settereitä ei tehdä sitä sen takia, koska se on triviaalia koodia, että se nyt toimii. Et siinä ei ole siis mitään logiikkaa toisin sanoen, mutta sitten kaikki koodi ideaalitapauksessa, missä on mitään logiikkaa, eli missä teillä on jotain ifejä tai teillä on datatransformaatioita, niin semmoiset kannattaa testata. Eli ne on niitä juttuja, mitkä voi mennä rikki. Ja mitä testataan, niin aloitetaan niistä peruskeisistä, eli happy pathit. Eli tavallaan, kun annetaan tälle meidän testattavalle jutulle, oli se sitten funkkariluokka tai mikropalvelu tai mikä vaan, annetaan sille tietynlaista dataa sisään. Semmoista tavallaan dataa, mitä me odotetaan, että se saa, niin sitten sieltä tulee tämmöistä dataa ulos. Tai että se käyttäytyy tietyllä tavalla, mutta sitten myös testataan ne erikoistapaukset. Eli jos meillä on vaikka joku funkkari, joka ottaa numeroita vastaan, niin katsotaan, mitä tapahtuu, jos me annetaankin sille negatiivinen numero. Tai jos meillä on tyypittämätön kieli, niin mitä tapahtuu, jos me annetaan sinne stringin sisään. Eli kaikki tämmöisiä, tai jos meillä on joku tätä käyttöliittymässä joku inputti, mihin käyttäjä voi näpytellä mitä vaan, niin sitten testataan kaikkea ikävää, mitä se käyttäjä voisi sinne kirjoittaa. Tämä voisi olla myös erikoistapaus. Yksi hyvä, mitä mä oon duunissa huomannut, on se, että aina kun tulee bugi, minkä mä korjaan, niin sille kannattaa kirjoittaa testi. Niin sitten me voidaan varmistua siitä, että se sama bugi ei ainakaan tule uudestaan enää. Mä oon kuullut niin sanotusta ping-pong-bugeista. Onko teillä mitään hajua, mitä se voisi tarkoittaa? Tämä ei ole mikään yleinen termi, tämä on... Mä luulen, että aika tämmöinen itse keksitty. Joo? No, että bugi, korjataan, että sitten saadaan uudestaan. Joo, just tätä. Et meillä on bugi, joka... Meillä on täällä bugi, sitten me korjataan se. Itse asiassa on semmoinen vielä, että aina kun me korjataan tämä, niin tänne ilmestyy bugi. Sitten joku muu korjaa sen, ja sitten tämä bugi taas tulee takaisin. Sitten me korjataan se, tämä menee rikki, se korjataan. Mä oon kuullut, että tätä oikeasti on tapahtunut. Firmoissa, missä on siis fiksua porukkaa duunissa. Mutta tämä nyt on semmoinen, että mä nyt en tällä kyseistä tapausta tiedä, mikä siinä on ollut, mutta mulla tulisi mieleen, että sen ehkä olisi voinut testata, että jos sä kirjoitat sille bugille vaikka yksikötestin, niin eihän se sitten tule takaisin enää. Et, vältetään tämmöisiä niinku, turhia aikasyöppöjä. Ärsyttää korjata samaa paikkaa aina uudestaan. Ja sitten tosiaan implementointidetskuja ei testata. Eli riippuen siitä, millä tasolla me ollaan, niin se vaihtelee, että mikä on implementaatiodetaili. Mutta mä sanoin, että unit-testeissä testataan ainoastaan julkiset funkkarit, niin private-funkkareita me ei testata, koska ne on vain implementaatiota. Ei sillä ole mitään väliä, mitä siellä pinnan alla tapahtuu. Jos on teidän mielestä riittävän arvokas funktio, että se pitää testata erikseen, niin sitten tehkää siitä vaikka oma uusi luokka tai uusi moduuli ja sitten siitä julkinen funkkari, niin sitten sen voi testata, mutta muuten se on vain implementaatiodetaili. Eli miksi me ei haluta testata niitä on se, että ne menee sitten rikki, kun me lähdetään muuttamaan yhtään mitään. Ja sitten sillä ei ole mitään väliä. Joo. Niin tässä vaiheessa mä kerron tämmöisiä niin sanottuja war stories siitä, että milloin testit on ollut enemmän taakka kuin mitä niistä on ollut hyötyä. Eli meidän firmassa
ei tehdä testausta täydellisesti. Ja siellä on tiettyjä testejä, jotka oikeasti vaan ärsyttää tosi paljon. Niin mä toivon, että saatte tästä jotain semmoista niin kuin ajatusta, mitä voisit viedä itse duuniin, että miten ei kannata testata. Eli tuleeko teille mieleen jotain, mikä voisi olla jotenkin vaan ärsyttävää, tai mitkä asiat voi mennä pieleen testauksessa? Milloin sitten tulee enemmän taakka? Joo. Esimerkiksi testaa tämän kolmannen puolen kirjastoa, jolla on omat yhdistelmät, jotka ajaa niitä. Joo, okei. Se on vaan ajan tuplausta. Joo. Eli jos testaa asioita, mitkä vaan ei ole niin tärkeitä, esimerkiksi kolmannen osapuolen kirjastot, niin niitä nyt ei kannata lähteä testaamaan. Ne on kyllä testattu toivon mukaan siellä omissa repoissaan. Jos sun testien ajamiseen menee paljon aikaa, joo. Tai joo. Vaikka jos sillä yhdellä asialla niin sitten teet on kanssa testejä, niin sama tilanne, joskus niitä on kanssa liikaa. Joo. Vaikka Windowsin tapauksessa, niin on 300-yhteinen kittirepotus, niin vaan ne kaikki testejä ajaa. Joo, okei. Okay. Edes niin kuin kerran viikossa varmaan. Joo, aika mielenkiintoista. Joo, mutta just näitä juttuja. Eli siis meillä osa testeistä on vaan semmoiset, että niissä kestää ikuisuus, kun niitä ajaa. Katsotaan, mitä täällä on. Eli ehkä kaikkein pahin meillä on just sen, mitä mä kerroin sit vanhasta PHP-monoliitista, millä lähdettiin silloin varmaan niin kuin 5-6 vuotta sitten kirjoittaa niitä apitestejä. Niin sen apitesteistä niitä on jossain vaiheessa kirjoitettu varmaan sit mitään muuta kuin apitesteisit. Siellä on apitestejä ihan kaikille niin kuin rajatapauksille. Ja niiden ajaminen oikeasti vie aika paljon aikaa. Ja sitten siellä ei ole valitettavasti mietitty sitä, tai niitä ei ole kirjoitettu ihanasti silleen, että jos mä muutan vaikka jotain datamallia, esimerkiksi meidän tiimin tapauksessa adia, eli mainosta, lisään sinne jonkun uuden nimikentän vaikka, niin me siis tehtiin tämä muutos, ja sitten mulla hajosi 500 testiä, ja mun meni tosi pitkään korjata niitä. Se ei ollut mitenkään, että mä yhteen paikkaan laitan nyt niin kuin, että okei, nyt mainoksessa onkin nimikenttä, vaan siellä jokainen testi oli erikseen määritellyt mitä mainoksessa on. Eli esimerkiksi jos me testataan jotain funkkaria, mikä ottaa mainoksen sisään, niin testi feilaa, jos sieltä puuttuu joku kenttä, niin kuin tässä tapauksessa me lisättiin uusi pakollinen kenttä, niin sitten niistä kaikista 500 testistä puuttuu se uusi nimikenttä. Ja sitten mun piti jokaiseen testiin erikseen lisätä se uusi nimikenttä sen sijaan, että me voitaisiin käyttää niin sanottuja faktoreita, eli joku yksi tietty paikka, mikä generoi sitten sen uuden sen adin tai minkä tahansa datamallin. Eli se toimisi sille, että me voitaisiin antaa sille vaikka argumenttina ne tietyt parametrit, mistä me ollaan kiinnostuneita. Eli jos me ollaan kiinnostuneita vaikka mainoksen kuvasta, niin sitten me voitaisiin ne määritellä erikseen siinä testissä, mutta sitten kaikki muu, mikä ei ole meille tärkeää, niin tulisi vain sieltä faktorista. Ja sitten kun me lisätään uusi kenttä jatkossa, niin sitten me vaan muutetaan se yksi paikka, eli se faktori, eikä niitä 500 eri testikeissiä, jotka meidän tapauksessa hajosi. Tämä on ollut aivan sairaan ärsyttävää. Ja siinä menee tosi paljon aikaa vaan hukkaan. Niin se, mitä me ollaan sitten lähdetty tekemään, koska nämä on myös hitaita ajaa, niin me ollaan alettu vain sitten korvaamaan näitä vähän matalamman tason testeillä. Koska niin kuin mä sanoin, niin meillä on apitestejä vaan ihan kaikelle. Niin sitten semmoisia keissejä, mitä ei ole vaan järkeä testata apitestillä, tai mitä pystyy testaamaan fiksusti, jollain matalamman tason testillä, niin me ollaan sitten tehty sitä. Et me ollaan sitten sen sijaan, että me ollaan tehty HTTP-requesteja testeissä, niin me kutsutaan funkkareita. Se silti on tietokantaa jossa, että se on sitten jonkinlainen integraatiotesti, mutta ne on tosi paljon nopeampia ajaa, ja niissä me käytetään näitä faktoreita. Eli jatkossa, jos me lisätään uusia kenttiä jonnekin tai muutetaan jotain, niin toivon mukaan meidän tarvitsisi vaan muuttaa sitten se yksi paikka. Ja no toinen on meidän vanhan fronttikoodin testit, eli silloin 6 vuotta sitten lähdettiin koodaamaan Angular 1, nykyään me koodataan Reactiin, mutta meillä on edelleen Angular 1-koodia meidän frontissa, ja jos siellä joudut muuttamaan jotain, niin ne on vaan tosi hitaita ajaa ne testit, koska ilmeisesti Angularin setappaaminen testeissä vaan kestää aika pitkään. Ja
No se, mitä me ollaan tätä lähdetty ratkomaan, sitten on se, että me ollaan heitetty roskin Angular-koodia. Ollaan kirjoitettu niitä komponentteja React-komponentteina, ja niiden testit on aika nopeita. Ja niin toinen keissi on itse semmoinen, että meillä on Angular-koodissa jotain toiminnallisuutta, jotain vaikka transformaatiofunkkareita, mitkä ei mitenkään liity Angulariin, niin niitä on oikeastaan voinut sitten vaan siirtää johonkin omiin helper-moduuleihin, ja sitten niille voi kirjoittaa ihan tavallisia JavaScript-unit-testejä, että sitten ei ole tarvinnut laittaa sitä koko Angular-hässäkkää pystyyn. Eli toisin sanoen tästä ehkä kiteetettynä iso ongelma on se, että hitaita testejä, joista tulee hidas feedback-loopi, eli jos mä muutan asioita, niin se olisi kiva, että mulla olisi nopea feedback-loopi, mä tietäisin heti, että toimiiko homma edelleen vai ei. Ja sitten toinen on just tämä, että jos joutuu muuttamaan, korjaamaan 500 testiä joka kerta, niin siinä vaan menee aivan sairaasti aikaa. Ja se on tylsää, se on tosi tylsää. End-to-end testejä meillä oli, mutta me heitettiin ne roskiin. Eli meillä oli testejä, jotka kliksutteli juttuja käyttöliittymässä ja katsoi, että sieltä tuli oikeanlaisia tuloksia vastaan. Mutta sitten niistä tuli jotenkin tosi fleikejä, eli ne alkoi vaan niinku feilaamaan näennäisesti, satunnaisesti. Eli kyllähän se oikeasti on aina joku syy, miksi ne feilaa, mutta silleen, että mä muutan jotain, mikä ei mitenkään liity tähän testiin, ja sitten se vaan tällä kertaa feilaa. Sitten mä ajan sen uudestaan, ja sitten se menee läpi. Niin tavallaan tästä, no tämä hukkaa tietenkin aikaa, koska mun pitää pahimmillaan ajaa vaikka 10 kertaa se testi uudestaan, ja sitten se 10 kerralla toimii, eihän siinä ole mitään järkeä, semmoisella testillä ei ole mitään arvoa, niin tavallaan se vaan alkaa ärsyttämään, ja sitten tulee se tietty mindsetti, että nämä testit on kaikki ihan shittiä, että niinku, jos se feilaa, niin ei se ainakaan mun takia ole, ja sitten se menee hirveästi aikaa siinäkin, että se oikeasti on mun takia, mä ajan sen 10 kertaa ennen kuin mä aloin oikeasti edes tutkimaan asiaa, niin tässä tapauksessa me sitten vaan pistettiin ne pois. Joo. No yleisesti meillä, niin kuin mä sanoin, niin tiimit on jaettu featureiden mukaan. Tiimit saa tosi vapaasti oikeastaan päättää, miten ne tekee mitään, miten ne implementoi asioita. Eli myös se, että miten tiimit haluaa testata, niin on aika vapaasti heidän päätettävissään, koska he ylläpitää sitä softaa. Eli jos joku tiimi, no mä en nyt tiedä, olisiko tämä mahdollista, mutta jos joku tiimi päättäisi, että ne ei testaa mitään, niin sit silloin, kun tuotannossa menee jotain rikki, niin sitten niille tyypeille soitettaisiin tai ne saisi alertin monitoroinnista ja sitten ne joutuisi heräämään viikonloppuna 3:00 korjaamaan sen. Ja koska kukaan meistä ei tykkää herätä viikonloppuna 3:00, niin sitten me mieluummin kirjoitetaan niitä testejä sille, että me voidaan toimistotunneilla saada nopeampi feedback. Mutta yleensä siis tiimit kirjoittaa unit-testejä, kirjoittaa niin frontin ja backin unit-testejä, sitten on integraatio-API-testejä yksittäisille mikroserviseille ja niin kuin mä sanoin, niin ei ole mitään integraatio- tai end-to-end-testejä enää. Tämä on tälleen karkeasti. Joo. Sitten miten CI/CD pipeline liittyy tähän koko juttuun. Mitäs tuleeko tästä teille ajatuksia? Testaus ja continuous integration. Joo. Ja ainakin jos testit feilaa, niin tulee todella kahdeltuotantoa. Eli se tarkoittaa sitä, että aina kun me tehdään pull requesti, missä haluttaisiin merkata jotain uutta koodia masterhaaraan, ja masterista me vaikka laitettaisiin tuotantoon, niin meillä sitten, koska ei välttämättä, niin kuin, en mä jaksa välttämättä omalla koneella ajaa kaikkia testejä ennen kuin mä teen sen pullarin. Eli jos mä muutan jotain juttua tässä, niin mä varmaan ajan ne testit, mitkä liittyy tähän, mutta mä en aja kaikkia testejä, jos se menee vähän pidempään. Vai sitten mä vaan pushaan mun muutokset Feature-haaraan ja sitten se ei ajaa ne testit. Eli siellä sitten tietsikö jollain serverillä ajaa testit mulle ja sitten sieltä tulee notifikaatio, jos se ei mene läpi tai jos se menee läpi. Niin tässä on ajatuksena se, että että jokaisen ei tarvitse ajaa kaikkia testejä. Ja sitten saadaan myös niinku lisättyä sitä varmuutta siitä, että kaikki koodi, mikä menee tuotantoon, niin on ainakin läpässyt kaikki testit. Eikä tarvitse luottaa siihen, että jokainen devaaja tekisi sen itse. Joo. Se, mitä meillä hommat toimii, niin tosiaan
kun mä teen jotain, mä koodaan, sit mä koodaan aina Feature-haarassa, mä pushaan muutokset GitHubiin, edelleen Feature-haarassa teen PR:n siitä, sit joku mun duunikaveri katsoo sen PR:n läpi, ehkä se kommentoi sinne jotain, että ootko sä miettinyt, että tämän voisi tehdä tälleen paremmin, sit mä oon sille, että hyvä pointti, sit mä korjaan sen, ehkä sieltä tulee kommentti, että tälle voisi lisää testin vielä, sit mä lisään sille testin, ja sitten kun se on hyväksytty, mä painan merkenappia, siinä vaiheessa on siis läpäissyt kaikki testit, ja sitten se menee automaattisesti tuotantoon siitä. Eli meillä ei ole mitään erillistä stagingia siinä välissä, minne menisi tavallaan niin kuin semmoiseen, mitä mä sanoisin, no ehkä limbotilaan, että sinne menee eka kamaa, ja sitten sieltä vaikka säännöllisesti laitetaan oikeasti tuotantoon, ja sitten meillä olisi joku testaaja, joka esimerkiksi tekisi sitä exploratory-testingiä siellä stagingissä. Se ei ole meillä ollut sitten riittävän iso ongelma, vaan että siihen olisi kannattanut laittaa paukkuja. Eli se, mihin me halutaan panostaa meillä, on se, että automaattitestit vaan olisi riittävän hyviä, että niihin voisi luottaa, ettei kenenkään ihmisen tarvitse lähteä kliksuttelemaan mitään. Ja sitten ongelmia stagingissa voi myös olla se, että se ei kuitenkaan ole ihan sama kuin tuotanto. Niin me sitten mieluummin heitetään tuotantoon kamaa, mutta me voidaan rajoittaa sitä niin sanottua blast-radiusia. Eli me esimerkiksi valitaan, että jos meillä on joku muutos, mistä me mietitään, että tämä voi olla vähän hazardia, että tämä saattaa rikkoa jotain, mutta me omilla testauksilla ei ainakaan löydetä mitään ongelmaa siitä, niin sitten me pistetään se päälle vain osalle asiakkaista. Ja me saatetaan tehdä vaikka sille, että me pistetään se ainoastaan niille osalle asiakkaista, jotka ei ole ehkä meidän kaikkein isoimpia asiakkaita. Tai sitten me voidaan laittaa se päälle jollekin tietyille valituille, hyvinkin isoille asiakkaille, jos me halutaan nimenomaan, jos me tiedetään, että ne käyttää tätä Featurea ja muut ei välttämättä käytä. Niin tavallaan vähän siinä voisit valita, että kenestä haluaa testata, mutta jos se menee rikki, niin se menee ainoastaan näille rikki, eikä kaikille. Ja sitten jos huomataan, että se toimii, niin me voidaan rollaa sitä ulos pikkuhiljaa. Eli nämä on näitä niin sanottuja feature toggleja, millä me voidaan toglata joku uusi feature päälle tai pois. Tai uusi koodipolku, ei sen tarvitse olla uusi feature. Eli se on käytännössä koodissa vain, että jos accountilla on tämmöinen feature flagi päällä tai feature toggle, niin sitten me mennään tätä koodipolkua muuten, me mennään tätä vanhaa koodipolkua. Ja silloinkin monitorointi on tosi tärkeä. Eli tavallaan jos sieltä tulee jotain exceptioneita, niin me katsotaan Bugsnagista, että onko tänään tullut jotain uutta. Eli aina kun me merkaan jotain tuotantoon, niin sen jälkeen mä katson Bugsnagista, että onko tuotannosta tullut jotain uusia exceptioneita. Ja sitten jos on tullut, mä katson, että voisiko nämä liittyä siihen, mitä mä oon tehnyt. Jos on, niin mä saattaisin vaikka revertoida semmoinen muutoksen, jos mä mietin, että tämä ei ole semmoinen hirveän nopea. Niin mä joko revertaan tai jollain tiimeillä on rollback, eli revertti meinaa sitä, että mä revertoin sen mun PR:n, sen kommentin, mikä siitä on tullut, ja pistän tavallaan sen vanhan koodin takas, ja rollback sitten taas ottaisi, meillä olisi jollain toisella serverillä esimerkiksi edelleen se vanha koodi tallessa, ja sitten mä vaan niin kuin pistän liikenteen sille vanhalle toiselle serverille, niin oman kumman sitten, ja sitten mä voin rauhassa fiksailla sitä ongelmaa, sitten kokeilla uudestaan. Eli tälleen meillä toimitaan. Tai sitten jos mä tiedän, että se on tosi nopea korjaamaan, että ei vitsi, että tuosta nyt niin kuin tulee null pointer, niin mähän vaan pistän tuohon checkin, että onko se nulli vai ei, niin sitten mä vaan teen nopeammin sen muutoksen itse. Joo. Kerro. Jos teillä on joku vanha versio siitä softasta jossain, ja teillä on paljon kehittäjiä, jotka katsotaan kiekkoja tuotantoa, niin minkä versio on sitten rollbackia? Hyvä kysymys, joo. Käytännössä rollbackia meillä on ainoastaan niissä mikroserveissä, mitä ainoastaan yksi tiimi muuttaa. Eli sitten sulla on paljon enemmän kontrollia siitä. Kyllähän sä sitten joudut katsomaan sen, että mitä muutoksia siinä on tullut sen muutoksen mukana. Et koska jos sä teet rollbackin, niin sähän et välttämättä rollbackia pelkästään omia muutoksia, vaan siinä saattaa mennä muidenkin kamat sitten. Eli niin se on sitten tapauskohtaista. Et sit, jos esimerkiksi sä oot ollut ainoa, niin sitten sä voit rollbackia suoraan, se on nopeampi. Eli sen takia se on hyvä. Sä vaan niinku painat kytkintä ja tai painat katkaisia ja sitten se liikenne ohjataankin toiselle. Mutta sitten taas revertissä se joutuu bildaamaan, eikä niin siinä menee vähän aikaa, mutta sitten se on ainakin vain se sun muutos. Eli joo, se vähän vaihtelee. Meidän tiimissä meillä ei ole oikeastaan laitettu mitään rollback-systeemeitä jalkaisaa, että meillä on pelkästään reverttimahdollisuus nyt. Joo. Onko muut kyssäreitä tästä? Eli tavallaan tyyli, että
Niin kysymys oli se, että onko sille mainoksen sisällölle jotain tarkastusprosessia. Tämä on semmoinen, jos mä ymmärsin kysymyksen oikein, niin sä kysyt varmaan, että onko tyyliin, jos me käydetään mainoksessa jotain kuvaa, tai me mainostetaan huumeita ja aseita, niin tavallaan kuka sen tarkistaa, vai? Se on Facebook. Eli tavallaan me ei oteta siihen kantaa, vaan Facebookilla on, no joo, tarkahkot säännöt siitä, että mitä siellä saa näyttää. Eli esimerkiksi no, huumeita ja aseita sä et saa mainostaa Facebookissa. Ja sitten siellä on osittain tekoäly tunnistamassa niitä, osittain siellä on vain ihmisiä katsomassa mainoksia läpi. Eli Facebookilla on tämmöinen niin sanottu ad review. Eli aina kun sä teet uuden mainoksen Facebookiin, niin se menee määrittelemättömäksi ajaksi review stateen, jolloin sitä ei näytetä vielä kenellekään, vaan että siellä sitten niin joku ihminen esimerkiksi katsoo sen, että okei, tämä näyttää okolta. Tai siis jos Facebookille se on ok, sanotaan näin, että asiakas itse määrittelee just sen, mitä se haluaa näyttää. Eli joo, ne kyllä niin kuin tavallaan tietenkin näkee meidän tuotteista etukäteen, minkälaisia mainoksia sitten tulee. Et jos se tapaus, jos se tulee katalogista, jos ne on generoituja mainoksia, niin me tietenkin näytetään vain osa niistä, koska ne katalogit saattaa olla, että siellä on miljoona itemiä vaikka eBayllä, tai no varmaan miljoonia, niin ei nyt kukaan niitä kato läpi. Ja sitten niistäkin voi olla eri variaatioita. Mutta joo, Facebook viime kädessä siis on se, joka katsoo. Mutta kyllähän nyt Facebookissa välillä näkyy vähän semmoisia sketchimainoksia, että joo, jotain tätä. No joo, mä oon itse nähnyt Wishin mainoksia paljon, jotka on mun mielestä aina siinä vähän rajalla. Se on joku kiinalainen paikka, mistä voi tilaa kaikkea roinaa, niin ehkä se Facebookin ad review ei toimi ihan täydellisesti, mutta joo. Se on tosiaan semmoinen, mitä ne tekee. Ja sitten vastaavasti Pinterestin tapauksessa, niin Pinterestillä on sitten omat säännöt, mitä niiden alustalla saa näyttää. Se, mitä Smartlilla on päätetty, niin meillä ei ole poliittisia mainoksia ollenkaan. Eli jos vaikka Suomen kokoomus haluaisi mainostaa meidän palvelun kautta, niin se ei vaan ole mahdollista. Eli no, ylipäätään meidän tuotettahan ei ole pakko käyttää. Eli sä voit mainostaa Facebookissa ihan silleen, että sä vaan käytät Facebookin omaa Ads Manageria. Ja sitten siellä sä itse määrittelet. No, teet käytännössä niinku samanlaisia juttuja, mitä sä teet meidän työkalussa. Että sä voit miettiä, että Smartly on ehkä enemmän semmoinen niinku välikerros asiakkaan ja Facebookin välissä, joka sitten niinku automatisoi paljon asioita ja optimoi esimerkiksi budjetteja ja muuta. Eli me loppujen lopuksi pussataan ne mainokset Facebookille ja sitten sieltä tulee ok tai ei. Mutta niin ne poliittiset mainokset tyyliin, Trumpin mainokset, sitten on pitänyt tehdä jotain toista kanavaa käyttämällä. Eli joko suoraan Facebookin Ads Managerilta tai sitten joku meidän kilpailijoista. Mutta ei ole pystytty meidän tuotteella tehdä niitä. Onko jotain muuta? Joo, nyt aletaan olla lopussa. Mutta mä käyn vielä. Tämä eka property-based, tässä on erilaisia niin kuin testaustyylejä vielä, mitä me ei käsitelty tässä äsken, näin on niin yleisiä. Tämä eka näistä on property-based testing, joka on oikeastaan, taitaa olla se, mistä sä puhuit ihan luennon alussa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että me generoidaan testi-inputtia testeille, eli me vaan se, mitä meidän pitää tehdä, me ei anneta kovakoodattua dataa testeille. Eli jos me vaikka unit-testataan jotain funkkaria, joka ottaa stringin sisään, niin meillä ei ole jotain kovakoodattua test string, vaan me määritellään, että minkälaista dataa me halutaan generoida, eli me joudutaan luomaan se generaattori, ja sitten joka testiajolla me generoidaan vaikka 100 tai 1000 erilaista stringiä, ja sitten ne ajetaan kaikki nämä testit, ja katsotaan, että jos joku feilaa. Jos joku feilaa, niin sitten se systeemi tyypillisesti yrittää lähteä etsiä siitä jotain mahdollisimman yksinkertaista keissiä, jolla se sama ongelma edelleen toistuu. Koska jos miettii, ehkä monimutkaisempi esimerkki kuin stringi, olisi se, että meillä on joku jäätävä array, missä on dataa, niin voi olla, että se ongelma tulee. Löydetään alun perin taulukolla, missä on miljoonaa alkiota, mutta sitten kun me lähdetään yksinkertaistaa sitä keissiä, niin me huomataan, että se toistuu oikeastaan myös 10 alkion arrayllä, niin sitä on vähän kivampi debugata. Mutta näiden pointti siis on se, että me voidaan ensinnäkin löytää bugeja meidän softasta, koska meillä ei ole kovakoodattuja stringejä. Jokainen testiajo tuottaa erilaisia input-stringejä tai input-dataa ylipäätään. Niin
joo, täällä voidaan löytää jotain ongelmakeissejä. Ja toinen, mikä tässä on hyvä, on, että koska jotta sä voit kirjoittaa ne generaattorit, niin sun pitää oikeastaan ymmärtää, että mitä sä haluat testata, tai ylipäätään ehkä sä haluat testata. Tässä on esimerkki, on jos meillä olisi semmoinen triviaali funkkari kuin add, joka lisää kaksi integeriä, tai tekee plus-operaation. Jos me lähdettäisiin sille kirjoittaa testejä, niin me pitäisi miettiä, että ilman, että me lähdetään testeissä duplikoimaan sitä toiminnallisuutta, niin meidän pitää miettiä, mitkä on semmoisia niin kuin properteja, mitä tällä koodilla pitää olla. Eli plusmerkissä, kun mä lisään kaksi numeroa, niin sillä ei pitäisi olla mitään väliä, miten päin ne argumentit on. Eli 1 plus 2 on sama kuin 2 plus 1. Tämä olisi tämmöinen niin kuin superyksinkertainen esimerkki. Mutta sitten kun teillä on oikeasti jotain tuotantokoodia, niin te joudutte oikeasti miettimään näitä eri properteja sille teidän koodille. Niin toinen hyvä puoli on se, että vaan ymmärrätte sit paljon paremmin sitä teidän koodia, ja sitten voi olla, että niinku hiffaattekin, että hei, ei tämä nyt ollutkaan ihan vielä sitä, mitä oli tarkoitus tehdä. Me käytetään jossain keisseissä tätä semmoista kirjastoa kuin JS Verify. Meillä on ainakin parissa open source-tuissa pikkukirjastossa, niin käytetään sitä. Eli GitHubista löytyy smartly.io, ja sieltä löytyy sitten julkisesti jotain repoja. Niin sieltä voi katsoa, jos kiinnostaa, minkälaisia juttuja me tehdään. Mä en ole itse ikinä käyttänyt, että mulle toi lähinnä teoria taisi olla tuttu. Joo. Toi property-based testing vaikuttaa siltä, että se kuitenkin yrittää generoida valididataa enimmäkseen. Mä oon ymmärtänyt ihan siis kaikenlaista. Että se, joo, valididataa, mutta sitten se myös aika nopeasti vissiin lähtee yrittää jotain edge caseja. Mutta joo, siis toki sen niin sun generaattorin määritelmän mukaisesti joo. Eli jos sulla on niin funkkari, joka ottaa stringin sisään, niin se ei anna integeriä sinne. Näin mä oon siis, joo. Joo, näin. Mietin, että onko fassing vai yksi tämän kategoriaa vai eri asia. Fassingin tarkoitus on nimenomaan saada ohjelma kaatumaan tai tekemään odottamattomia asioita. Tai joo, joo. Buffer overflowin tai jotain niin kuin muuta vastaavaa. Jotain. Hei, mä kirjoitan ylös tämän. Niin otettu huomioon. Joo. Fuzzing itsessään siis ei ole tuttu termi, mutta mä voisin tsekkaa sen. Joo. Mut kuulostaa, että se on niinku, no, sama liippaa läheltä ainakin. Joku alalaji. Joo. Joo. Sitten me voidaan myös automaattisesti testata meidän testejä. Eli niin sanottu mutation testing tarkoittaa sitä, että testi-framework tekee jotain mielivaltaisia muutoksia meidän koodissa. Eli jos meillä on vaikka vertailuoperaattori jossain koodissa, niin se kääntääkin sen toisinpäin ja katsoo feilauksen kuin testi. Jos ei, niin sit meidän oma harkinnan mukaan niin voidaan sit mahdollisesti haluta lisätä testi sille. Eli tämmöistäkin löytyy. Eli käytännössä löydetään niitä paikkoja meidän koodista, mille ei ole riittävän hyvää testikattavuutta. Joo. Tässä oli mun puolesta. Tuleeko teille kyssäreet mieleen? Paljon teidän tiimissä esimerkiksi menee aikaa testien tekemiseen suhteessa siihen varsinaiseen koodaamiseen? Eli kysymys on se, paljon meillä menee aikaa testien kirjoittamiseen meidän tiimissä verrattuna sen NS-tuotantokoodin kirjoittamiseen. No tyylisen vastaus on, että se niinku riippuu. Se vähän riippuu siitä, että onko samalla, tai onko esimerkiksi jos mä lisään uuden funkkarin johonkin olemassa olevaan failiin ja sille on jo testejä, niin sitten yleensä siinä tapauksessa se on aika helppoa. Sitten mä vaan niinku tavallaan käytän sitä samantyylistä setupia, mitä siellä on käytetty aikaisemmin. Mutta sitten jos me lähdetään niinku tuomaan esimerkiksi jotain uutta, vaikka tehdään uusi repo ja sitten siellä lähdetään bootstrappaamaan kaikkea, niin siinä voi mennä sitten paljon pidempään, kun käytännössä siellä pitää sitten niinku keksii uudestaan, mitä me halutaan täällä testata ja pitää miettiä, mikä testiframeworki vaikka olisi hyvä tähän ja miten me halutaan mokata, jos pitää alkaa pystyttelemään jotain mokkiserviseitä. Niin kuin tässä mikropalvelumaailmassa, niin me ei haluta API-testeissä vaikka testata tai pystyttää niitä muita serviseitä, vaan me halutaan mokkaa ne. Niin jos meidän pitää se feikki toinen service laittaa pystyyn, niin siinä menee sitä aikaa. Mutta sitten kun se on kerran tehty, niin sen käyttäminen on paljon nopeampaa. Tai se, että sinne lisää uuden kovakoodatun vastauksen tai muuta, niin
se on sitten nopeampaa. Et joo, se vähän riippuu siitä, mitä on tavallaan valmiina. Ehkä tylsä vastaus, koska tässä ei tullut mitään konkreettista. Yksi semmoinen, mä oon huomannut, että sitten meidän legacy-koodista korjaa jotain. Esimerkiksi korjaa jonkun bugin, niin se voi olla itse asiassa, että siinä niin itse testin kirjoittamiseen menee paljon pidempään kuin sen bugin korjaamiseen. Et pahimmillaan se voi olla niin, että sen bugin mä korjaan vaikka puolessa tunnissa, niin sitten mulla meneekin loppupäivä siihen, että mä mietin, miten tämän saisi testattua. Eli se on siis ihan mahdollista. Mutta sitten niin siinä pitää taas käyttää harkintaa, että kannattaako siihen käyttää aikaa. Aina ei kannata. Ja sitten taas joskus kannattaa, että koska niin kuin mä puhuin niistä ping-pong-bugeista, niin se on ärsyttävää fiksaa sitä samaa juttua uudestaan. Ja testit myös itse asiassa, jos me mietitään luettavuutta koodissa, jos mä teen vaikka pullarin jostain uudesta featuresta, niin ne testit voi mieltää myös, että se on dokumentaatio siitä, että miten tämän homman pitäisi toimia. Eli se, joka lukee sitä mun pullaria, niin se hahmottaa, että se voi vaikka aloittaa niiden testien lukemisesta, ja sitten niin miettiä, että okei, että nyt mä, tai et ymmärtääkö se, mitä tässä nyt oikeastaan haetaan, ja sitten se voi vasta lähteä lukemaan sitä implementaatiota. Tai sitten vastaavasti, jos sulla on joku vanha codebase, ja sun pitää tehdä muutos jonnekin tänne, niin sitten sä luet sen tämän alueen testit vaikka, ja katsot, että miten tämä nyt pitäisi toimia, jos se itse koodi ei ole niin selkeää. Eli tavallaan siinä on tuommoisiakin etuja. Mutta joo, ehkä mä sanoisin, että tyypillisesti kyllä menee vähemmän aikaa testien kirjoittamiseen. Että jos vaikka, no joo, tämä riippuu niin paljon, että onko se monimutkaista koodia ja onko testit olemassa, niin joo. Meneekö väliin uuden toiminnallisuuden tekemisessä, meneekö silloin ikinä enemmän aikaa itse testiin sen toiminnallisuuden tekemisessä, jos haluaisi joku testi tehdä? No se riippuu just siitä, että onko siinä niinku tavallaan kaikki valmiina, että jos mun pitää lähteä pystyttämään jotain mokkeja sinne, tai niinku keksimään niitä mokkeja scratchista, niin siinä menee aikaa. Mutta ehkä yleisesti mulla on semmoinen muutotuntuma, tästä ei ole mitään niinku oikeaa faktaa, mutta semmoinen muutu, että yleensä kyllä menee vähemmän aikaa testien kirjoittamiseen. Et jos mun menee vaikka 3 päivää kun asian kirjoittamiseen, niin ehkä menee 1,5 päivää testeihin tai jotain tämmöistä. Mutta se riippuu tosi paljon siitä, miten monimutkainen se juttu on, mitä mä oon tekemässä ja miten monimutkaisia ne testit on ja testiframeworkista ja kaikesta. Sitten tietenkin, jos ne testit on hitaita ajaa, niin siinä menee hirveästi aikaa hukkaan myös. Eli ylipäätään koodilaatu on siis jokaisen devajan vastuulla. Ja sen takia me sitten halutaan palkata porukkaa, jotka on samaa mieltä koodilaadusta meidän niin kuin, työntekijöiden kanssa. Eli meillä ei ole mitään tämmöistä niin kuin valvontasysteemiä meidän firmassa. Eli meillä on ne PR:t, että joku muu kuin sinä itse katsoo sen sun koodin läpi, antaa kommentteja ja sitten joko hyväksyy tai edellyttää muutoksia, ja sitten se on käytännössä ainoa, joka sen katsoo tyypillisesti läpi. Eli meillä ei ole mitään, että esimerkiksi mun pomo katsoisi kaiken koodin läpi, ennen kuin mä pystyn pushaamaan mitään, ja sitten se niin kuin sen PR-hyväksymisen jälkeen vielä katsoisi, että onko asiat ok vai ei. Ei ole mitään erillistä QA-tiimiä. Ei. Et se on siis nimenomaan devaajien vastuulla. Mutta sitten vastaavasti se hintakin on devaajilla, että jos hommat räjähtää, niin sitten me ollaan myös niitä, jotka fiksailee. Ja jos ne räjähtää ikävään aikaan, niin meillä on sitten joku, joka on call, ja sitten se fiksailee. Tai ehkä niinku oikeasti, jos miettii, niin se, mitä se varmaan tekisi, jos on joku uusi juttu, mitä me ollaan rikottu, niin sitten se vaan revertoi sen kommitin, mikä on viimeksi mennyt sisään. Joo. Eli tavallaan niin, meillä ajatuksena on se, että tiimit oikeasti omistaa sen featuren, mitä ne on koodaamassa. Eli kaikilla tiimeillä on tuotepäällikkö, joilla on sitten niinku enemmän kontekstia sieltä asiakaspuolelta. Esimerkiksi meidän tiimin tuotepäällikkö oli aikaisemmin myyjä ja account manageri, ja se on itse oikeastaan ollut ennen sitä meidän asiakkaana, niin se on tosi hyvä käyttämään meidän tuotetta, ja se ymmärtää, mitä meidän asiakkaat käyttää sitä, niin tavallaan meidän tiimissä löytyy sitten se osaaminen, ja sitten meillä on designeri myös meidän tiimissä, eli käyttöliittymäsuunnittelija, joka sitten osaa funtsia sitä osaa, että meillä tavallaan ajatuksena on se, että meillä olisi kaikki, mikä liittyy Facebook-mainoksiin meidän tiimin tapauksessa, niin olisi meidän tiimissä, että kenenkään muun ei tarvitse siihen ottaa kantaa. Joo. Vastaisiko tämä suurin piirtein? Kyllä. Joo. Miksi muita kysymyksiä ole?
Okei. Kerro. Vaikuttaa siltä, että testaus, mitä teette, liittyy lähinnä johonkin just silloin työn alla olevaan toiminnallisuuteen. Miten paljon te hyödynnätte ad hoc testausta, kun teillä on enimmäkseen kehittäjiä eikä erityisesti QA-tiimiä, niin siellä ei varmaan ole hirveästi ketään, joka esimerkiksi liksuttelisi ympäriinsä ja löytäisi juttu sitä kautta. Joo, hyvä pointti. Joo, se on totta. Mietitään. Eli kysymys on se, että onko meillä minkä verran ad hoc testausta, eli varmaan niin tämmöistä exploratoritestausta tai manuaalista kliksuttelua. No vastaus on taas se, että se vähän riippuu devaajasta. Eli ideaalikeississä jokainen devaaja, kun se koodaa jotain, niin kyllä se nyt niin myös kokeilee sen oman juttunsa, mitä se on koodannut läpi. Meillä aina, kun me tehdään PR, niin sitten me siitä, jos on frontti PR, niin me generoidaan, tai no se pistetään tuotantoon, mutta se pistetään niin kuin tietyn niin kuin erikoisurlin taakse. Eli silleen, että sit jos niin kuin minä haluan kliksutella sen läpi tai katsoa, että hommat toimii suurin piirtein vielä, niin sitten se on tosi helppoa, että mä vaan painan nappia. Samoin se, joka reviewaa sen mun PR, pystyy tekemään sen. Mutta periaatteessa nämä kaksi olisi ne, jotka niistä manuaalitestausta tekisi. Eli minä tai sitten se, joka katselmoi sen mun koodin. Joo, joo. Kyllä sitä tapahtuu välillä. Ja sitten tehnyt lähinnä arvo-testausta itsekään. Joo, okei. Kiinnostaa vähän joo. Muissa yrityksissä. Joo, joo kyllä sitä tapahtuu siis. Ja se, mitä ne sitten jää kiinni, on joko, että meillä tulee erskaa Bugsnagiin, eli sinne tulee jotain virheitä, mitä on tullut. Ja sitten sieltä, no edelleen aina, kun se pushautetaan tuotantoon, niin sen jälkeen, kun se on tuotannossa, niin sun olisi tarkoitus seurata Bugsnagia. Jos sua kiinnostaa, että sun koodi toimii, ja me tavallaan oletetaan, että devaajia kiinnostaa se, niin jos sinne voi tulla virheitä, tai sitten niinku pahimmillaan asiakkaat huomaa sen, ja sitä kautta me saadaan tieto siitä. Mutta ei ole mitään niinku yksittäistä tyyppiä, joka niinku käyttäisi kauhean paljon aikaa siihen, että se niinku yleisemmin tutkisi tai kliksuttelisi tuotetta. Eli exploratory testingia voisi sanoa, että meillä ei kauheasti tehdä. Onko jotain muuta? Sanoisit sen sisältö myös, sanoit sä, että nämä ettuja testejä käytä, niin joo. Et, ne ei ole kannattavia. No, ehkä meillä, ne ei ole vielä ollut riittävän iso ongelma, tai niiden puuttuminen ei ollut riittävän iso ongelma, että me oltaisiin lähdetty kirjoittamaan niitä. Eli tähän mennessä me ollaan saatu riittävän hyviä tuloksia sillä, että me ollaan testattu vain yksittäiset palvelut. Eli me ollaan käytännössä yhden repon sisällä aina tehty testausta. Eli joko se on sitten ollut niin kuin backia tai frontia tai mitä vaan, mutta jo entyön testausta. Niin mä luulen, että se mikä meillä oli ongelma niissä aikaisemmin oli osittain siis se, että me oltiin vaan, no ehkä me käytettiin huonoja frameworkeja siihen, että ne teki sitten vähän tuskallisempaa kuin mitä sen olisi tarvinnut olla. Ja ehkä niitä oli myös kirjoitettu vähän huonosti, että varmaan ne olisi saanut kirjoitettua silleen, että ne ei olisi niin hauraita. Ja että ne menisi rikki niin kuin satunnaisesti. Niin joo. Mutta siis joo, en mä lähtisi sanomaan, että niin kuin end-to-end testit olisi yleisesti huono juttu, mutta meidän tapauksessa ne vaan ei ole ollut riittävän, tai se tarve niille ei ollut riittävän kova, että me oltaisiin lähdetty tekemään sitä. Koska siinä pitäisi lähteä sitten taas setappaamaan kaikki alusta. Ja siinä menee jonkun verran aikaa, niin joo. Näillä ollaan vielä pärjätty. Se voi olla, että kun softa kasvaa ja tulee vähän monimutkaisemmaksi, meillä on nyt arviolta 30 mikroserviisiä meidän arkkitehtuurissa, niin voi olla, että jossain vaiheessa vain tulee se raja vastaan, että ne yksittäisten palveluiden testit ei enää riitä, että vaan oikeasti pitää edes jonkinlaisia integraatiotestejä vaikka muutaman palvelun välillä alkaa kirjoittaa, tai sitten ihan end-to-endia. Mutta ihan siis varmasti sille on omat tapauksensa, milloin niitä kannattaa kirjoittaa. Tämmöinen, niin kuin, mä en ole kokeillut ikinä Googlen Puppeteeria, mutta mä oon kuullut, että se on parempi kuin Selenium. Että ilmeisesti Seleniumilla oli vähän tuskallisempaa kirjoittaa, tai että ne oli vähän hauraampia kuin mitä tällä
Puppeteerillä on. Että varmaan jos me lähdettäisiin kirjoittamaan, niin me tutkittaisiin, mitä uusia kirjastoja on olemassa. Ja niistä ainakin luvataan, että ne on paljon kivempiä. Onko Cypress tuttu? No siitäkin mä oon kuullut. En, sitäkään mä en ole käyttänyt. Joo, se on tosi hyvä. Okei. Okay. Joo. Ja mun mielestä, eikö tämän yksi myyntiargumentti ollut se, että it's not using Selenium? On. Näin mä muistan, joo. Kyllä. Joo. Joo, mutta esimerkiksi tämä, niin voisi olla ihan näppärä. All right. Joo, kiitetään Juhaa.